Täällä taas. Ihan kerkesi edellisen jakson kotona katsoa, niin pääsi uutta tekemään. Joo, se oli jos aikoinaan oli vähän semmoinen vitsi, että tosi moni Iholla jakso, jos se ei nyt alkanut, niin ainakin jossain vaiheessa käytiin sillä tavalla, että oltiin Nikomäen Mersussa, mä ja Niko, niin sanotaan, että nyt se on vaihtunut siihen, että sä istut siinä mun kyydissä. Joo, tällainen tää on mennyt. Joo. Meillä on tämmönen hyvän mielen Iholla jakso. Joo, tämmönen joskus oli aikanaan ja nyt taas. Kyllä. Se on, sarjataulukosta voi katsoa sit paremmin meidän kuulumiset. Joo, siellä ei ole hyvää mieltä. Ei, mutta sen takia niin mulla oli semmoinen kaunis ajatus, että nyt kun vähän on ollut vaikeeta tää kesä tälleen niin kuin tuloksellisesti ja on koeteltu, kun sanotaan näin, että ne voitot, niin ne on kiertänyt. Ne on kiertänyt, kerran kuussa tulee. Jos tässä nyt ennen pudotuspelejä, niin haettaisiin vähän tämmöistä hyvää mieltä, koska kumminkin onhan tässä niin kuin, ihan sama mitä lopputulokset on, niin hyviä jätkiähän tässä on, joo. Niin mä haluaisin teitä vähän piristää. Joo. Kaikista urheilijoista ei välttämättä palkita, mutta... Joo, kyllä. Ja ei paljasta sitä vielä, mutta sanotaan näin, että kukitusten lisäksi, niin sulla on haisu, mitä mä oon juoninut Aleksi Lahdenpään menoksi. Joo, sen mä tiedän ja se ilmeisesti nyt tapahtuu. Joo. Olen saanut niin. Projektin maaliin siltä osin, että... Mutta siitä lisää myöhemmin. Joo. Tehdään näin. Mennään hakemaan kukkia. Tää on video eikä kuva. Hei. No, terve taas. Haettiin kukat. Joo, 5 kappaletta. Ja kuin kävi? Nyt kävi oikein hyvin. Luotto kukkakauppa Kukkabox. Niin he niinku sponssas tän nytten kukkaset tähän. Tuki tätä Iholla formaattia tässä, joo. Niin. Joo. Mut sä käyt tiedä vielä ihan, että mihin kaikkialle nää mennään. Joo, näistä ei oo mitään hajoa. Siitä kahdesta muusta hyvää mielenlahjasta, niin niistä on tietoa. Näistä ei. Joo. Hyvä. Mut sit mennään kauppaan vielä. Joo. Ja kiitos Kukkabox. Kiitos. Tein tämmöstä taidekuvaa. Tippuu. Toivotaan, että vauhti vei ja jätin kumurakin tuolla verkolla. Mä otin jätski, mitä sä otit? 2 tämmöstä jotain pastejaa ja samaan tämmösen. Tää on tää meidän favoritti. Joo, tai mun ainakin ihan suosikki. Ja mä oon ihmetellyt, että miksi tätä niin oikein kaikkialta saa, kun jossakin pelireissulla pysähdytty tai käynyt jossakin Prismassa tai S-Marketissa, mutta sä sen sanoit, että tässä lukee, että vain K-kaupoista. Mm-hmm. Nyt mä tiedän senkin. Joo. Mutta sulla on tommoset niin tälleen ennen valmistavaa harjoitusta, niin vähän tommoset lyöjämiehen. Joo. Hevät. Kerran sen ennen peliä semmoista salaattia. Ja... Joo, mä annoin muuten välittömän palautteen. Joo. Ei muuten tullut lyötyäkään. Ihme. Siis tänään tullut jotain. Tuli, mutta on eri homma. Niin tää on jo uutta. Tässä videossa noin sun viikset leikkaa. Tervetuloa LP Iholla formaat. Onks nää sun polttarit? Ei. Ainakaan tietääks. Onko jäikän? Mä et nyt näe tätä, etkä oikein kuulekaan, mutta pysy kanavalla. Pienet muistamiset, kun ei ottelussa muistettu, niin ensimmäisenä Niko Juliin 200 ykköspesisottelua. Liikaa on. Kiva, kun olit hakemassa näitä, mutta siinä on sulle niin 100 ottelua. Liian vähän. Jyrä. Sitten Mikko Pauna. Sekä 100 ottelusta että etukäteen jo naimisiin menosta. Jumalauta, vau! Perttu Kenttaho, niin... No sovitaan, että tää on nyt siitä peruskoulusta. Tuossa on Perttu ykkösen itälännestä karkkipussi. Kiitos. Tuossa on C-poikien itälännestä karkkipussi. Ja
sit tuossa on vielä ensi viikonlopun B-poikien jäljennistä. Kasper Leijon ensimmäinen kunniajuoksu ykköspesiksessä. Pitkäaikaisena yhteistyökumppanina niin halusin muistaa sua. Ja kun sulla on toi paita jo, niin otin ihan nimikoidun paidan sit pojalle kotiin, että saat treenata samanlaisilla paidoilla. Kiitos. Siellä on nimi selänsä. Ei käydä ihan tätä koko tarinaa läpitte. Ja mä oon nyt vähän huijannut suotansa koko päivän, kun sähän luulit, että sä et nyt mitään saa. Mut tota... Ai siis, joo, mua jäi harmittaa yksi juttu aikaisemmin. Espanjan no tavallaan. Eikö se, että tota noin, niin me ei voida ihan sitä koko tarinaa välttämättä tässä kertoa, mutta... Eiks vaan, että sä hukkasit tähän omaisuuttasi juhannuksena? Aina sama. Minkähän? No, semmosen yhden paidan ja mä huomasin seuraavan päivänä, että sua aidosti harmitti se. Niin, mä oon hoitanut sen paidan nyt takas. Joo, mä ajattelin, että tää on se Pille meidän paita, et sä et voinut kertoa sitä koko tarinaa siitäkään. Ei se Pille, se tulee myöhemmin. Mut sanotaan, että sun on nyt toi hoidettu. Joo. Toi sportin fanipaita takaisin, kun se oli tossa 1,5 kuukautta teille tietämättömille. Paljon maksaa. Sit olisi yksi vielä. Ja tää oli nyt itelle se tärkein. Kuvassa äijä, kun tää, kun nyt mun tarvii vähän ojentaa tuolle. Joo. Rakas ystävä Aleksi Lahti. Ollut piukka kevät ja kesä ja hienosti oot suoriutunut siitä, niin pieni muistaminen. Kuten tiedetään, niin sulla on semmoinen man crush. Juu. Ja se on semmoinen Ville Hermannin valo. Juu. Niin täällä on Ville Hermannin valolta sulle terveiset. Voi saa. LP:n kampeisiin, mutta siinä on Ville valolta nimmarit ja terkut. Kiitos. Se on lähinnä sulle. Ja sitten täällä on terveiset sit ehkä enemmän Essit. Morjens. Tai onkin, kun on nimetty. Tää on vähän haisen niin hyvän haun. Kävitti leirillä. Käytiin. Oli mukava. Oli se nyt ihan kiva, mutta käsäkärän kaki on tässä iässä. Joo. Kyllä. Kiitos. Kiitos. Älä lyö toista laitoon. Joo. Oi oi. Very close to very nice. Itse tärkeä pakko päästä juokseen. Sillä pääsee. Ei pääse. Sitten kun tää video julkaistaan, niin niin sä oot tehnyt sun paluun ykköspesiskentille. Niin se taitaa olla jo. Nyt kävi näin. Jännittää. Vähän. Kiit tiipi. Kiit. Tule! Siellä Niko Kanal on ottanut paljon. Joo, hyvä. Nyt se oli hieno. Joo. Ehtopallo. Joo. Kato! On tyly, kaveri. Mutta niin, jos tätä voi vielä jatkaa, jos ei se katkaistu, niin toisaalta siinä sitten kyllä taas niin 250 säästää. Että kyllähän se tuo sitten hyvää mieltä, että sillä voidaan tehdä sitten pullariryhmämatkoilla jotain ihan muuta. Eli sä tykkäsit sun lahjasta? No tavallaan. Mutta sä et osannut arvata? Ei, kun mä ajattelin, että se on se pillepeinopaita. Kun se tarina lähti vähän sillä lailla, että tätä ei voi kertoa. Niin, jaa. Niin. No voiko tän kertoa? Ennemmin sen pillepeinopakina tarina. Jätetään se kertomatta. Joo. Tää ei voi. Okei. Tietää. Aiheutuu vähän vaan ongelmia tämmöisestä, että ketä lähtee huoltajaksi. Kun... Se on kyllä totta, mutta kyllä mä ennen peliä vaan hoitaa. Miksi mä sitten... Pelin aikanakin pystyisi ihan hyvin pullot täyttöön. Pystyy. Joo. Mitä mun aikaa? Koska oot pelannut kankaan päälle viimeisenä?
Koska kohan on pelannut muuten? Nyt on kyllä aika paha. Siitä on jonkin aikaa sitten. Oh. Mut B-poikia pelattiin sen joskus. Joo. Ei, 2017 viimeksi. Eiks vaan? Et sä oo sen pelannut. Mitä, ykkösperistä? Niin. En. Elikkä sä oot viimeksi pelannut Superin karsintoja ja... Kyllä, Oulussa pelattiin. Sinne se loppu. Ja nytkin. Nytkin karsintoja on. Piin. Jaa. Mä kävintiin puuttaan kaksi joukkoja siinä. Piip. Kotiopäin. Huomenna lähtee bussi kahdelta. Kahdelta mistä? Tosta Sammon kadulta. Selvä. Nähdään siellä. Mä aika tolla paikka. Joo. Moi. Heippa. Tuliks sä nyt iloiseksi? Joo. Niin siis, kerrottako nopea taustatarina, että tosiaan Middle Hill Cruisers, kiitos heille tästä ja Teijolle. Ja Middle Hill Cruisers kuskaa ja teillä oli, meidän äite oli heittämässä meitä siis edellisvuonna juhannuksena pappisten lavalle. Ja, osaa meistä. Niin sanoi, joo, osaa meistä. Ja tää tuli niinku siinä puheeksi. Että on nyt yli vuoden vanha juttu. Täällä on loistava. Joo, joka poja. Kerrottakoon myös semmonen muuten, kun sä et osaa itse tuota hertagramia piirtää, niin haluatko sä senkin nyt esitellä? Joo, siis... Aina kun sä vaihdat teipit... Teipit ja pitää kaksi maila olla, ne on täysin samanlaisia. Ykkösmailan pitää tunnistaa jostain ja mä oon sen hertagrammilla kanssa lähtenyt. Mut mä en osaa piirtää sydäntä, niin... Jesse Jokinen on mun virallinen hertagrammin piirre. Niin, eli aina kun sä vaihdat teipit, niin sä tuut Maila ja Tussin kanssa mun tykö, että viittikkö. Viittikkö piirtää. Joo. Ja aina tulee... Ja mähän viitti. Joo. Ja siitäkin mä tuun todella onnellisen. Tosiaan sit ehkä enemmän Essille, vaikka sä uhosit äsken mitään. Niin... Kyllä. No. Todella hieno. Hyvä. Mut tosiaan hei, kiitos Teijolle ja... Pillelle ja Middle Hill Cruisersille ja... Tää voi plurrata sitten nää, mut... Iiro ja Holmani haluaa kiittää myös kukkaboksia, joka mentiin tosiaan siis Angerviston kanssa hakemaan noita ruusuja kukitusta varten, niin ihana kukkaboksin väki, he ei huolinnut sitten lopulta rahaa niistä, että he halusivat nyt tukea tätä Iholla-formaattia. Kyllä riemällisesti hattu päästä sinne suuntaan. Kyllä. Ehdottomasti. Paitsi lopetetaan nyt siihen, että näytät nyt vielä pojan uusi paita. Kyllä tässä ihminen meinaa sanattomaksi mennä. Tästä lähtee ihan puhtaasti sitten Jesselle kiitos. Joo. Siellä kun on pikkupoika kotona, joka ei tee mitään muuta kuin pelaa pesäpalloa, niin oma reenipaita. On, ja se on muuten nimellä. Teille ei ole nimellä varustettu, mutta Oliverilla on nimellä varustettu. Just näin. Mä lähden nyt laittamaan pesukoneen päälle. Kiitos! Hei! Joo, siis itse asiassa siihen me lopetetaan tää jakso. Mun virallinen lupaus on, että nyt koko joukkue, että loppukevään ja mä en haise pahalle ja mä pesen vaatteet nyt kun on uusi pesukone. Niin siis tosiaan, että täällä ihan oikeesti se haju on niin kammottava niin kuin Lahden takia, että täällä ihan oikeesti pyydetään ihan tosissaan, että kun aloitetaan palaveria, että jos Lahti viitti viedä kamppeensa kopin ulkopuolelle. Se on aika paljon sanottu miehiltä, jotka on elänyt lähes koko elämänsä pukukopissa. Kyllä. Mutta nyt on uusi pesukone ja tästä lähteen pesen. Kyllä. Mutta hei, yhteisesti vielä niin kiitos tästä jaksosta ja kaikille. Ja saanko mä sulle se, miten se menee se? Nähdään seuraavassa jaksossa. Kiitos katsojille. Nähdään seuraavassa jaksossa.